Ja se just toi just kans, mistä toi palautetta oli tullut, tää, myös työpaikkailmoitukset sinänsä osana viestintää, että se on epämääräisiä harhaanjohtavia, se on harhaanjohtavaa sisältöä siellä, että se on liikaa jargonia, korvauseita, tai ei välttämättä ole kuvattu sitä työtehtävää niin kuin se on, sitä on maalattu erilaiseksi. Niin toi on vähän semmoinen juttu, että toi on tosi häviävä strategia, koska jos sä asetat ne odotukset siitä työpaikasta jonnekin muualle, mitä se oikeasti on, niin se sitoutuneisuus sillä työntekijällä ei tule olemaan siellä, missä sä haluat, että se on. Koska sit sä että tää duuni onkin tällaista. Että se on ihan sama kuinka magian tittelin johonkin leipoo johonkin tilanteeseen, vaikka jos on, sanotaan nyt, otetaan vaikka klassinen monotoninen työ, puhelinmyyntiin. Jos sitä alkaa kuvailemaan jonain muuna kuin puhelinmyyntinä, sitä työtä, sitä itsestä työtä, niin se odotus siitä ja se sitoutuneisuus sillä tavalla tulee olemaan niin kuin vaan. Mieluummin kertoo siitä, että hei, tämä on aika rankkaa, tämä on aika kovaa tämä duuni, tämä on tosi monotonista ja toistoa olevaa, mutta tässä on nämä mahdollisuudet sit, niin kuin saavuttaa asioita. Kyllä. Plus sitten ehkä sä saat rekrytoitua houkuteltua nämä ihmiset tällä hienolla tittelillä ja upealla sisällöllä, mutta ne lähtee alle 4 kuukautta, jos teet aivan, tämä oli vaan maalattu puhelinmyynti kauniimmaksi.